to South Park, gonna have myself a time. Friendly faces everywhere, humble folks without temptation. Going down South Park, gonna leave my woes behind. Ample parking day or night, people spouting party neighbor. Heading on up South Park, gonna see if I can't unwind. So come on down South Park and meet some friends of mine. Moni meistä mokaa vittu junnuna. Neitsi veti tuolla kadulla ihan vittu vastaan settiin. Vittu oikeesti, miten vittu nää saatana somalit poikaset löytää tänne, hä? Vittu oikeesti, niinku eiks teillä ole parempaa elämää vittu oikeesti? Kun mä sanon oikeesti nyt tän pienen vinkin. Vittu jos sä et halua tästä kyttäjuttua, sä lopetat mun stalkkaamisen vittu äpärä, ymmärräksä? Jos sä et oikeesti halua tästä kyttäjuttua, vittu huoron penikka vittu. Ymmärräksä vittu, että mä teen tästä oikeesti kyttäjuttua, jos sä et lopeta vittu mun stalkkaamista? Ymmärräksä, että toi menee jo vittu rikoslaissa ahisteluun ja ahisteluun. Ja vittu yksityisyyden loukkaamiseen. Mä teen for real tästä kyttäjuttua, jos et lopeta. Meillä on kumminkin vittu materiaa ihan vitusti siitä, mitä te puhutte sieltä chatissa. Mulla on kahden ihmisen etu- ja sukunimi tiedossa. Se riittää. Se vittu riittää todisteiden kanssa. Siinähän nautit vittu sitten vittu. Kiva vuosi vittu linnaa vittu. Just shut the fuck up and learn how to fucking play Sage. Do you even know who made the first Sage meta on this map? It was me. Yes, I lick your ass. Yes. Shut the fuck up, bitch. Mulla on kumminkin yksi sukulainen ollut vittu Afganistanissa ja loukkaantunut siellä. Se on mennyt sinne omasta tahdostaan auttamaan. Moni meistä mokaa vittu junnuna. Neitsi veti tuolla kadulla ihan vittu vastaan settiin. Healy, please. Yksi vittu saatana apina huutaa täällä ja sitten muut. Meillä on yksi vittu support, jolla on hiilit, niin ei saa hiiliä vittu, kun se on vittu defendillä koko vittun ajan. To vittu tosissas! En mä jaksa! Missä on holdijätkät? Nää rääkyy jotain ihan turhaa. Nää tekee mitä sattuu nää randomit. Sattuu vittu selkää. Sun tunnit on mitkä? He paskan vitut. Joku ihan vittu nyybii. Vedä vittu päähän vittu VH-apina vittu. Ja vittu saatana hirttää palleista kattoa ja vittu jättää roikkuu. Vedä nyt vittu päähäs vittu äpärä vittu. Ihan oikees sun äitiskään ei rakasta tosta vittu pellee vittu. Tässä oltiin kerta mikä sun nimi on. Paljon tää syö luotia! Joo, mitä vittua? En tiedä minkä takia droppa. Okei, millä vitulla sä crossaat siinä midistä noin äkkiä? Palas ei viipii. Fuck you. I hope you never woman. Kaverilla hyvä englanti. Okei, mitä vittua? Vittu päästäkää mut niihin vitun lemmiloppuihin takaisin. Nää pelaa niin vitun tyhmästi. Joho, vittu, nice sniping, mun luona. Joo. Vittu, nättii bro. Ensimmäistä kertaa tulee striimaa, joka käyttää vittu makroa. Vittu mikä pelle vittu. Mitä vittua? Puiden läpi suoraan, vittu mitä vittua? Oh! Clip that! Oh my fucking what? Nyt vittuu siitä saatana mei. Tosta saa perma. Eli pakkaan vittu saatana somalihuora vittu. Kokeile Irlin, sä saat rassia kylkeen pelleen vittu. Siis mihin vittuun tämä luoti häviää tästä aseesta? Mitä helvettiä? Valve, oisko oikeesti aika fiksaa tää peli? Saa ottaa lämpöä Wingmanissa, musta se ei näköjään onnistu. Meillä on vihu makrolla ja ammun Dessulla crosshairi suoraan päässä, niin luoti katoo. Olisikohan se sitten aika lähteä ampua päitä ihan kunnolla? Okei. Juu, et sä vittu vissiin tee tollast vitun nyyppä. Kys vittu. Vittu toi M4 ilman siluu. Hyi vittu. Sä ammut musta ohi, osut kerran ja vittu. Paljon sä... Mitä vittua?
Kerro mulle, miten vittu tuo ei kuole tohon vittu. Saat vittu 5 vitun HP. Saat vittu 5 HP vittu äpärä vittu. Vittu mitä vittuu Valve? Siis ihan oikeesti vittu fiksatkaa tää vittu videopeli. Mitä vittuu Valve? Vihdoinkin noi Logitechit meni lopullisesti paskaksi, pääsee ostaa vittu uudet. Pidä vaan turpaskin vittu ne, kuka ei rakasta sua saatana M vittu saatana heitä itses hirveän vittu, kuka ei rakasta sua. Sun perheessä on vihannut sua aina vittu, pidä turpaskin saatana opettele pelaa vittu ne. Hei, mitä sisko? Hei, oisko se oli hyösi? Ko hyöli heittää? Oi! TV's in my screen. Mä oon ite kehorakentaja crossfitti. I fight TNT. Cause I'm TNT and dynamite. In a fight TNT. Menny tää hammas. Liikaa röökiä, liikaa nuuskaa, taho tekaa. Mulla on kaikki etuhampaat tekohampaita. Jääkiekos menny. Kyynelee. Ei Jeesus kyynelee. Hattu pois tän biisin ajaksi. No, vittu ihan oikeesti, lopeta se vittu istuminen, vittu kanan nylkimään, vittu huoranpentu vittu. Vittu runkkari on istunut koko vittu peli tuolla jossain vittu puussa vittu. Vittu runkkari huora, vedä vittu päähän saatana. Vittu mua ei kiinnosta tää pelimuoto. Niinku ihan oikeesti. Minkä helvetin takia te saatana vittu mitättömät jonnet tulette pelimuotoon, missä pitäisi niinku holdata pointeja. Puskea pointeille porukassa, mut ei. Vittu nää saatana vitun neidit istuu yhdellä vitun pointilla. Saatana porkkanat vittu anaalissa tekemättä yhtään vittu mitään. Niinkun mitä vittua? Jaksat tollasta paskaa. Tiedätkö, ei, mulla oli sellainen plääni, niinku puolen tunnin sisään. Mä lyön livenkin ja lähden tohon Tallinnaan paikalliseen. Paljonkohan ottais rahaa mukaan? Riittäisikö 5 tonnia? Ehkä vähemmälläkin pärjää. Ehkä 1200. Kyllä mä lähden 1200 vittu liikenteeseen. Fuck this fucking pussy ass bitch. Oottais te ikin miettinyt, että mitä tarkoittaa kun sulla on rahaa? Mitä tarkoittaa kun sulla on vittu rahaa, hä? 60 kiloa ranteessa. Mitä ongelmia iso rahamäärä tuo? Se tuo paljon asioita, mistä moni muu ikäinen treidaa ja rahatekijä ei puhu. Tuolla on paljon näitä tubettajia, jotka kertoo, että teen näin, teen rahaa paljon. Se ei pidä paikkansa. Mitä enemmän sulla on rahaa, sitä enemmän sulla on vastuut. Eli siis lyhyesti sanottuna se, että sulla on 60 kiloa ranteessa. Ja meinaa sitä, että verot ihan älyttömän isot. En nyt sano paljon, tuossa oli kellovero, mutta silloin kun mä sen hommasin. Mutta siis, jos te jostain sitä tuutte saamaan ihan älyttömiä summia rahaa yhtäkkiä. Te rupeatte tekemään metodeja, mitä mä teen. Mä en todellakaan tuu paljastaa mun omia metodeja. Mut kumminkin. Silleen kun miettii loppupeleissä. Silloin kun sulla on sitä liikaa, niin tuntuu jotenkin, että miltä tuntuisi olla sellainen ihminen, jolla ei olisi rahaa. Raha ei ratkaise loppupeleissä mitään. Vittu saatana, vittu afrikkalainen keihääheittäjä. Hei! Saatana! No saatana itelle! Mitä vittua? Kai sä ymmärrät vittu, että tommonen paska pitää loppua niinku heti alkuunsa. Ei mun tarvi kuunnella tuollaista, kun toi ei oo millään tapaa rasismista. Vittu vedä päähän saatana apina vittu. Healers fucking up! Kurvas suka nahui! Vittu te ootte paskoja! Vettäkää vittu ittenne jojo saatana! Saako sitä vittu hiiliä ikinä vai ei? Learn how to fucking heal before you go competitive! Fucking suka! Fucking retarded bots! No vittu me tappaa itse saatana, vittu saatana somali vittu!
Vittu shut the fuck up, fucking useless fucking bastard. Passon nahui kurva sukka. Ei vittu kun se saatana narkkari paska vittu tuijottaa siitä perkkelee. Tää pitää kokaiinia tää jätkäli. Onhan tässä proteiiniikin. Ja tässä on ihan tarvittava määrä proteiini. Mä käyn silloin tällä salilla. Pyrin käymään useamman kerran, mutta aina ei vaan pysty. Kyllä mä sanoisin, että isoin oli yksi miniturnaus. Hallussa miniturnauksen voitto. Jälkeiseltä ajalta niin isoin voitto on noin 8 hunttia-tonni. Joo, pokerin miniturnaus. Silloin mä pelasin aktiivisesti silleen, että niinku ne petit oli ihan älyttömiä, mitä sinne meni inne. Moni meistä mokaa vittu junnuna. Meitsi veti tuolla kadulla ihan vittu paskaa settiä, koska vittu meitsi otti joka viikon lopun jälkeen kavereilta pleksiin. Mä jouduin Piri avulla uusia vittu frendei etsiin.